Pieni vesipumpu akseli katkeaminen. Irrotti sit sen hihnapyörä siitä ja lennätti se hihnapyörä syyläriin päin ja syyläriin tuli aika monta reikää ja sitä piti sitten korjata. Ja missä ne on ne, onks ne orenkaat siellä koneella? Missä näet? Tarina ei vielä kerro. En tiedä. Tuleeko tähän vielä tiivisti? Tulee. Mitäs se on? Se on varmaan autossa. Vespumppu. 200 eurokselle. Joo. Menikö se entinen meni huonoa kuntoon? Katkes se akseli mihin tuo. Meni akseli? Mihin se kiinnitettiin just tuo mutterissa. Joo. Väsymishalke poikki. Joo. Saattoi olla vaikka alkuperän. Niin. Eiköhän. Ehkä. Ainakin eiköhän se ollut. Eli No minä kyllä sanon kans. Jos se sitten lähtee löystymään on maailmaa. passaahan sitä Aha. jollakin avaimella kokeilla jossain vaiheessa. Vielä tää valo näyttää tässä kun kamerassa kuvaa. Pien remontti. Täp. Mikä? Siinä on pieni syyläri huolta. Tinaattu nuo putket kiinni. Lähti vesipumppu. Vähän särki. Minkälainen se on? Ei se kovin. Putkitongilla sen kun sujauttaa. Se on niin liukas. Tällä saa hyviä painoja. Sinne sen kun sujahti. Nyt se pitää jaksaa. Saa painaa. Kohta se lentää kun leppää. Painaa siihen. Tästä tänne mennä. Nyt kun se pitäisi nousta jo. Lähtee palaa.
kovasti ritkoinen. Ollaan aika lähellä. Op. Nyt se on siellä. Kyllä se nyt siellä kestää. Joo. Nyt sit siinä onkin sit se seuraava probleemus saada täältä. Ai mulla on nääkin mukana. Kaikki vehkeet. Ponsse parka. Ja kylmissä. Ponsse parka ja kylmissään. Päästiin Tuukkaluun. Ai kun siellä on lunta välissä. Tai siis kun Ai niin koko vehkäs. niin. Höh. No mikä siinä? Jotenkin epäilys, että siellä on käynyt jotain muuta. Ei kai. Pitäisikö tuo venttiilikoppa irrottaa? No, jos saati tänne käyntiin, niin näkee vähän mitä se. Jos siinä on vaihdettava koko moottori. Niin. Se kevyt pikku homma. Ei tuo ottaa pois. Ihan ehjä se on. Ei huolea. Ja jos se ei ole, niin ajetaan vaikka ei olisi ehjä. Sujahtaa paikoilleen. Se on nyt vähän laitettu. Mikä siinä on tuplareijat tuossa? Kumpaakaan se pitäisi laittaa? Loppu tuo No nyt se pitäisi sit saada se rengas samaan. toinen O-rengas ja tää tuo. Se on vielä semmonen paskalainen. Missä se toinen O-rengas on nyt siellä? Tuo ämpärissä. Ai. Tää on siinä eessä. Ja tuo tiivisti pitää olla ehjä. Ei kestä yhtään. Sitä ei ole liimattu. Ettei se putoa sit häviä tuohon. Ei kai. Mie vielä tätä tiivistettä. Laitetaan, no se kannat se. Mie otan hanskat pois kyllä. Mie laitan nää tänne sormet väliin. Täältä pitää nostaa täältä laajasta. Vähän se. No nyt yhtään miten. O-rengas lenti helvetti. Joo, no se ei vielä ole menetetty tapaus. Se voi olla vähän parempi. Onnistuu, se on siinä. Sitten kohilleen. Ei tiedä yhtään missä se on tiivistä. Kohillaan. Ainakin omasta mielestä. Tää ilman hanskoja aika näppärä on. Tää pitäis saada sit kohilleen. Nyt ei tiedä yhtään miten se on se O-rengas. No siis se on siellä. Eikö se hyvin sanottu? Niin epäile. Lähtikö se mukaan niinku kierteen? Siis, et sä näe? No siis näemme, että se on nyt siellä päin. Saisiko Ponssen käyntiin sormet lempiin?
Sehän kun laittais moottori vaan hyskyttämään. Kyllä nyt nostaa. Mihin suuntaan? Niin. Mikä tuo yläruuvi tuolla? Ei kai mikään. Musta tuntuu, että tää Meneekö se auki? puntti saattaa lähteä. Kyllä jossain olisi Kun tää ei musta oo kohdillaan vielä täällä. Se on nyt vielä tästä päästä. Tää pitäis sitä päätä. Tää pää niinku tää pultti lähti. Niin, mut kun tätä pitää vähän nostaa. Saisiks me tällä vaikka nostettu? Se on käsineen miehen saa nostettu. Kun mie en näe nyt sitä aurengasta yhtään, että miten se siellä on. Olisiko se nyt kohdilla? Kokeilehan nyt. Näkyisikö sinne väliin just? Se ei se tiivistä kohdilla. Eli pitäis saada se tiivistettä ylemmäs. Näet siinä? Tiivistä siellä takaseinässä kiinni. Sitä pitää meisseliä varmaan nostaa sitä tiivistettä, mutta se on se meisseli. Ehkä alakautta. Niin näyttää yhtään. No myös. Joo. Ja sit varmaan pitäis ruveta pyörittämään. Lähtikö se? Se lähtenyt, mutta siis sitä pitäis nyt nostaa, mutta kai täällä päivä paistaa vielä täältä. Mistä? Tuo tiiviste aurenkaan välissä. Pyöritään. Sehän menee. Ei se mene mihinkään. Sitä pitäis nostaa metri No ei ylös. sitä mikään vielä ilmassa. Niin, mutta nosta, kingota sitä sitä nurkkaa niinku ylöspäin. No, minä tuo meni. Mut kun se on se tiiviste saattaa... Kyllä se pitäis nousta mukaan. Pitäis nostaa vaan reilu. No, siis Ei se ole. kingota vaan ylös. Niin kestää tää rauta vielä. No nyt pitäis olla jo. Kyllä aika lähellä. Kyllä se tiivistä. Pitää nostaa sitä tiivistettä. Tää on nyt aika jengoilla, että kokeile. Niinku äänet. Meillähän on joku kikootin, millä sitä saisi. Siis tästä paino. Niin. Pitäis saada se tiiviste mukaan. Se on vähän eri homma. Kikota. Kyllä mies tää saa väkisin, mut kun siellä painat vastaan. No kun me tarkoituksella, että saisi sen aurenkaan menemään oikeeseen. Mikko Kampe. Nyt se saattaa lähteä. Joo, varmaan se, no nyt se taisi mennä. En tiedä, kaivohan voi jäädä tommonen
välissä. Kato. Siinä on semmoinen. Joo. Minä ajattelin, että sen piti olla tiivis. Eikä se tiivisti kuin vinoa, mutta no ei paljon. Näkyy molemmilta puolilta, sillä se on kohdalla. Ei se kyllä näytä. Ihan helvetin hyvä. Ja ajolle. Ei helvetti. Joo. Joku kierre. Lähtikö se? Lähti se. Taas lähtee. Se kiintaa. Tää on kiinni ja saa pihdeelle sormi. Tiesikö? Meni jo. Se on kuusi. Laittaa kiinni. Syvälle. Täks pohjaan. Tässä aina jää sormet näette kans väliin. Vituuttaa. Täältä sivusta. Niin se ainakin. Vähän huono ruuvari. No niin, nyt se on se. Lähellä oli taas sormet välissä. Kohta ajolla. Joko se on suljettu kierto? Syylläri puuttuu. Joks kannetaan syylläri? Rubielli. Laitetaan oikein väärinpäin. Rubielli. Täällä on kyllä vähän viileä. Propelli saatiin kiinni. Mihin se tuleeko tän? Aika hauska. Mites se saa? Tästä se nyt liikkuu. Painat sen
Natura tänne päin. No se tuli vähän. Tuo enemmän. Joo, se ottaa kiinni. Pitäis sitä saa enemmän. Se otin pari senttiä lyhyen. Tuo hihna, kun se kiristysvara. No nyt se ei vaikuta siltä. Hirveän paljon kun lyö. Otit sen niinku lyhyemmän. 50 milliä. No kun ei se oo paljon. 5 senttiä. No on se kyllä aika paljon. Niin näköjään. Ne oli hirmu lyhyet, tai hirmu pitkät ne edelliset. Ne on varmaan venyyn. Mm. Se on ostettava uusi. Ne on varmasti venyyn. Ei sen. No vittu. Nää syylärit on kevyitä. Kevy ehkä. Tää. Eipä tää paljon painanut. Vähän auto kylkeen tulee. Täällä on joku palanen. Nyt onkohan noin nyt jotain? Ei. Sormia jees. Onko siinä joku reikä keskellä? Kiinnitys vai? Kummiperi. Tälleen peri. Pitäisikö sen saada siis jokin reikä? Voisiko tän kiinnittää jo nyt? Voisiko tän kiinnittää jo niinku vauhdista? Se, joo, mut siis se on... Tää on niinku väärä. Ei kai. Tuo sattuu kohdille ja tuo alareikä tuolla. Tuolla. Tuolla on tuo. Tuo letkulle. Mille letkulle? Nyt se vähän vaikuttaa oikein. Täällä on palanen irti. Tässä on vähän nostaa. On siinä. Onko se reikä suurin piirtein? Missä se on? Sehän täällä ihan vitu sillä. No. Tää lähti täältä. Sulla on nyt 4 eri osaa liikkuu samaan aikaan. Miten tää nyt? Mulla on semmonen olo, että kun laittaa sormet johonkin väliin, niin ne lähtee kyllä irti. No niin jääs. Pitäisi tuo hydraulia letkusta. Koppa. Tuo letku pitäisi tehdä, ettei semmonen riittävää ole. Pitäisi tuonne panna joku pönkö tuonne. Niin. Ai niin, tää kopa on. Kuitupuu. Missä on moottorisaha? Lämmin. Miten se sen mukaan siihen? Osaa minä näitä.
Saisko ton jotenkin? Saisko sen johonkin tuon? Ja riittääkö? Riittääkö? Tää ei ainakaan kohdilla. Jos saadaan tänne päin. Tänne päin. Työnnät sitä koko pakettia. Tuolla on reikä nyt. No se ei oo täällä lähelläkin. Laitahan nyt tuolla. Nyt on kohdalla. No laita sinne. Vittu minkälainen. Ui saatana, se olikin paino. Se kestää sitä. Pääsit siihen pultiin. Se oli kohdallaan, se jää. Tuolla. Tuolla näkyy. Musta tuntuu, että tää ei niinku täällä yhtään lähelläkään missään. Tää reikä meni, niin sekin pitää olla aikana. Niin sen pitäisi olla. Naksu olkapää kun pyörittää samaa tahtia. Kuinka tiukalle nää menee? Tää. Ei ole tiukalla. Se on jo hyvä. Huhhuh. Meni äsken tuosta välistä. Niin kyllä se sit kiertää siellä. Ei se paljon kierrä, mutta vasta nyt vähän kokeilla käyttää. Täällä se niin kauan ennen kuin se keittää. Ujuttaminen. Meniks? Soit sen sinne. Minkä väliin se pitää laittaa? Tää. Meinaat sit se tulisi tänne laturille? Siihen Eiks laturille eihän meillä jarruja tarvitse. Tää? Kokeilemaan. Tänne. No meni. Saat sitä kirjaa. Noin. On vähän liian löysäkö? Häh? On ehkä liian löysä. Ois vähän siinä, jos pyörittäis tuota vesiä. Enkä tiedä, että tää on ihan... Kyllä se... Jos sen tiukkaa tuohon, niin kyllä se pyörii.
peremmän laitoin sormikirjalle, en tiedä jääkö se. Ei ihan hirveet siinä. Minä annan käsivauhtia. Nyt katsoo, että onko tuo toinen hihna pitempi vai lyhyt. Mä laitetaan käyntiin. Noniin. Pönttö täyteen. Mitenpä lähden huoltaan niistä? Vitunmoinen roiskes sen kuke. Täyttyykö tää? Ei kai se nyt ilman painetta pistää vaan. En halus uskoa. Sitten on kivaa purkaa tää kokonaan. Niin, tietysti. Ei kai se mistään vuu. Siellä se on O-ringas. Melkein tänne. Ei kukaan muu. Katsoo tänne alapuolelle. Niin... No jos tuo ei oo uutta, niin ei. Ei. Saattaa kuulla se ropeli ottaa vähän joka paikka kiinni. Vaikka toit se ei ottais. Lähdäänkö me tähän paikoille? Tää mitään. Oliko tätä näin huonosti tässä? Se ei ole vähän sillä. Se nyt jo sauhua. Se haluu käyntiin. Ei tuo oikein pyöri. Häh? Jaa. Hihna pyöri yhtään. Hihna ei pyöri yhtään. Siihen ei ihan sormi kehtaa laittaa. Näin. Joo. Perkele kumma. Ei muuta kuin metsähommi. Ei se auta. Vähän löysä.
ohmettu nuo rullat tälleen. Ihan niinku nää jääty äsken tälleen. Puhaltaa aika viileitä ilmaa. Niin. Sehän on kuusi. Joo. Pieni vesipumpu akseli katkeaminen. Irrotti sit sen hihnapyörä siitä ja lennetti se hihnapyörä syyläriin päin ja syyläriin tuli aika monta reikää ja sitä piti sitten korjata ja nyt siinä on uusi vesipumppu ja hihnat pitää vielä laittaa. Kyllä tuo näyttäisi tosiaan pelittävä. Menee aika läheltä tää menee aika läheltä tuota propelli. Se vuotaa tuolta alhaalta. Ja täältä.